alkaa ja tiedätkö kaikkea tällaista, se oli ihan luurako kun se tuli mulle. Et kun rahat oli tullut tilille, niin hevonen jäi talliin. Sitten muistin, että se kyytikin vaan se mun valmentaja sanoi, että joo, no ei se nyt vielä päässyt sitten rekkaan. No katsotaan ensi viikolla. Aha, no kiva. Haluaisin jo hevosen. Mutta heitä on kyllä saanut sen aika paljon nyt aikaa, mutta siis haastava hevonen. Wow.